There was an old farmer who lived by a rock. He sat in the meadow a shaking his fist at some boys who were down by the creek. Their feet in the water, their hands on their marbles and playthings. Niin, sinne jäi New York taakse ja nyt ollaan matkalla tuonne Philadelphiaan ja tai miten se lausutaan, mutta joka tapauksessa. Niin, mutta sitä ennen me pysähdytään tuossa syömään. Käydään katsomassa tämmöistä hienoa paikkaa. Mikä se oli? Silver Dinner vai mikä se oli? Kuulemma semmoinen mielenkiintoinen paikka, mutta katsotaan. Se nähdään kohta. Pysy kanavalla. Just on a road trip. We started from Boston and we're gonna be 3.5 weeks. Wow. And we will end the trip in Orlando, Florida. In Florida? Yeah, yeah. Oh, that's so great. Yeah. And so is this your Philly stop? Or are you in Philadelphia? Exactly. Yeah, we'll drive to Philadelphia. We'll be there for one night and then we'll continue. So fun. Yeah. Do you know what you're gonna do in Philly? Well, we're gonna see at least the Liberty Bell. I'm gonna run up the Rocky Steps. Yay! At least and see the Independence Hall, that kind of stuff. Oh, good. Make sure you get a cheesesteak. Yeah, it's on the list. Get one on South Street. Don't go to. People will tell you to go to Jim's or Pat's. Those are the tourist places, but. Okay. The best ones are on South Street. On the South Street. On South Street. Yeah. Okay. There's a place I can write down the name of it that has the best ones, I think. Okay. Yeah. All right. Täytyy sanoa, että hyvät oli eväät tässä Silver Dinnerissä ja oikein herkullista. Parasta ruokaa ollut tähän asti nytte. Ehdottomasti. No, jatketaan matkaa tuonne majapaikkaa kohti. Me ollaan täällä Philadelphiassa ja täällä on tämmönen hieno paikka kuin
on tämmöinen Liberty Bell, semmoinen kello, ja ollaan sitä käyty kahtomassa tässä ja ihailemassa. Vanha kello kuin mikä, ja halakikin se on jo huonossa kunnossa, mutta varmaan se on hyvin tärkeä tälle kansalle, koska silloin kun tänne itsenäisyyttä julistettiin ja kirjoitettiin, niin silloin tuota kelloa varmasti soitettiin. Siitä jo on kuin aika. Mutta nyt jatketaan matkaa. Katsopa mitä seuraavaksi tapahtuu. Pysy kanavalla. Me ollaan täällä Philadelphiassa tällä hetkellä. Mulla on tämmösen taidemuseon edessä. Tää paremmin tunnetaan nimellä Rocky Steps, koska Rocky-elokuvassa, mikä on tehty 70-luvulla, niin siinä toi Sylvester Stallone juoksee ylös näitä portaita siinä. Ja tää on tosi suosittu paikka, että ne ihmiset tulee ottaa kuvia. Ja tossa oli jopa tohon laattaan tehty Stallonen kengänjäljet siihen. Ja tuolla alhaalla oli sellainen patsaskin tehty siitä. Että täytyy sanoa, että jos niin kuin kaveri on tehnyt leffan ja siitä leffahahmosta tehdään patsas, niin kyllä silloin on niin onnistunut jossain. Että 10 pistettä.
There was an old farmer who lived by a rock. He sat in the meadow a shaking his fist at some boys who were down by the creek. Their feet in the water, their hands on their marbles and playthings.